Toinen päivä, helmikuuta 1990. Paavo Heikkilä kertoo vapaussodan tapahtumista. Koonnut Timo Heinonen. Minä olen siis Paavo Heikkilä, joka kerron tässä. Ja olen tällä kertaa 86-vuotias. Olin silloin, kun vapaussota alkoi, niin minä olin 15-vuotias silloin. Ja muistan hyvin, kun siis hevosajan punakaartti, jonka johtajana oli Jussi Niemi-niminen mies. Ja se oli sitten minun kotona niin Heikkilän talon sali, iso eteinen ja veranta ja yksi kamari otettiin siis punakaartin käyttöön. Ja sitten pihalla, piharakennus oli sellainen, oli keittiö ja siis kamari piharakennuksessa, se otettiin punakaartin keittiöksi. Sinne, siellä ne keittivät siis ruokansa. Kylästä ne ottivat kaikki pakko-otolla, otettiin eri taloista, otettiin lehmiä, sikoja ja tällä tavalla erilaista ruokatavaraa pakko-otettiin siis punakaartin nimissä. Ja vähitellen sitten kerääntyi näitä hevosojan työväestöä niihin, sinne Heikkilän talon saliin ja siitä kun tuli sitten punakaartin kasarmi. Ja sitten siellä sellaiset, jotka osas laittaa ruokaa, niin ne sinne piharakennukseen, niin ne määrättiin sitten niin kuin keittiömiehiksi sinne. Ja siellä ne kävi sitten syömässä aina vuoron jälkeen. Muutama mies kerralla, sitten niin tällä tavalla ne ruokittiin siellä. Ja sitten meille isälle, niin Jooseppi Heikkilälle tuli eräänä päivänä, sitten silloin alkuvaiheessa tuli sellainen määräys, että 2 hevosta on oltava siis punakaartin käytössä ja minä, joka olin siis 15-vuotias poika, niin nythän tämmöiset talonpojat jo 15-vuotiaana, niin ne oli jo oppinut käsittelemään hevosia ja jopa jotakin ajoakin suorittivat, jo halkoja, telattia ja kaikkia tuommoista, niin silloin talonpojat oli jo niin nuorena niin käyttökelpoisia. Minä sain sitten isälle semmoinen määräys, että tuo poika täytyy sitten ajaa kyyti toisena päivänä Hursalan työväen talolle ja toisena päivänä Jokiniemen työväen talolla. Ja sellaista kyytitystä sitten minä joudun tekemään sen koko kevät-talven. No, mitä oli sitten väliaikoja? Siellä ei nyt mitään töitä ei osattu tehdä, kun mitä sitten tarvittiin, vähän heiniä tuotiin ladoista hevosille ja karjalle ja puita, halkoja ajettiin sitten polttopuita, koska kaikki lämmitys tapahtui silloin puulla. Halkoja oli talossa pinossa talven varrella aika paljon. Ja tällä tavalla se aika kului siitä. Mitä oli siis vapaa-aikoja, niin siinä sitten seurattiin päivisin sitä punakaarttilaisten touhua. Ei ne edes mitään harjoituksia pitänyt, mutta ne kaiken näköistä laulua ja metaskaa ne piti kaiket yöt, että oli erittäin vaikea saada nukkua. Ne piti kauheita meteliä kaiket yöt siellä Heikkilän salissa. Minä muistan sitten kerran yhtenä päivänä, kun oli Heikkilässä semmoinen muonamies Kalle Mäkelä. Ja se oli semmoinen vanha ja yksioikoinen mies, tommonen ja hyvin hiljainen ja semmoinen. Ja ne pani sen sitten haulikko olalla, kun vartio on siihen tienristeykseen, josta lähtee
läyliäisille tie Heikkilän talon vieressä siinä tieristössä. Siinä oli semmoinen pikkunen aitta ja siinä oli semmoinen pieni lippa siinä aitan edessä. Ja siinä nämä vartiomiehet sitten pitivät sitä vartioa paikkaa. Ja ne oli tämmöisiä vanhoja ukkoja sitten kaikki. Ja mä muistan kerran sitten, kun meitä oli joku muitakin poikia siinä, pari kolme. Ja sitten mä Mäkelä oli sitten tuttu, kun se oli Heikkilän muonamies. Niin me sitten kysyttiin Mäkelältä, että kuinka sillä haulikolla ammutaan. Ja siellä oli sitten semmoinen haulikon patruuna. Ja siellä oli itse laitettu semmoinen lyijymotti, sinne otettu ne haulit pois ja sinne patruunaan oli pantu sitten se lyijymotti. Ja se oli sitten semmoinen kuula ja se oli sitten mukaan sit tehokkaampi ase sillä lailla. Ja no Kalle Mäkelä rupasi meille sitten näyttää sitä, kuinka sillä ammutaan. Pani sen patruunan sinne piippuun. Ja veti sen vanhanaikaisen semmoisen hanalla olevan haulikon peukalolla se hanan latinkiin ja sitten se näytti kuinka se sitten laukee ja pisti sormensa siihen liipasimeen ja nykäsi siitä ja silloin se meni sen paukku ja se meni siihen hirsiseinään, että se tänä päivänäkin siellä näkyy. Siinä hirressä on vielä se lyijykuulan jälki sitten, että minkä se Mäkelä ampus. No siitä tuli aika hälytys ja hätä, kun Mäkelä ampus sitten koko se punakartti tuli sieltä haulikoiden kanssa, kun niillä ei ollut muita aseita sitten kuin haulikot, niin ne tuli kaikki sieltä sitten katsomaan, että mitä nyt siellä on jotain vihollisia nyt sitten. Ja silloin me pikkupojat, niin me saatiin jalaa talle ja lähdettiin kalakutteleen ja Mäkelä jäi selvittämään sitten punakaartin päällikölle Juho Niemelle sitten, että kuinka se vahinko sitten tapahtui siinä. Tämä oli hyvin mieleen jäävä tapaus sitten. Minä muistan siihen aikaan tuolla, kun Hunsalan työväen tavalla oli kylmä talvi ja pakkasia, niin aina pyysin sitä, että saisi mennä sinne se työväen talolle se niiden kasarmiin sitten istua siellä muurin vieressä lämmitellä, koska oli talvi. Niin siellä mulla oli sitten mukava kuunnella, kun ne sitten kertoi niitä omia kokemuksia ja siellä oli sitten parasta aika kerrankin keskustelu siitä ja kova riita tuli siitä, että kun oli määrätty Hunsalan siis punakaartilta 8 miestä rintamalle. Ja nyt kun ne valitsi näitä miehiä juuri parasta aika sieltä, niin siellä tuli valtava riita, kun kukaan ei ollut halukas lähteä ne rintamalle. Mutta punakaartin päällikkö sitten kumminkin, niin loppujen lopuksi se määräsi sitten ne 8 miestä. Ja minä en sitä tiedä niiden lähdöstä, ei ne sinä päivänä minkään lähtenyt, mutta neitillä oli sitten määrä varustaa itteensä vaatteilla ja muilla, ja minkälaiset, mistä ne aseet sitten sai, sitä minä en tiedä, mutta todennäköisesti jossakin vaiheessa sinne sai ne aseet, mutta kuitenkin se oli vaikea kysymys. Muistan myöskin, kun sitten ne takavaarikoi, nämä yli punakaartit yleensä joka puolelta, ne takavaarikoi kaikki haulikot ja pienoiskiväärit ja joku pistoolikin oli jostakin. Semmoisella oli semmoinen Heikkilän torpan poika siellä Haavistossa, Haaviston torpan poika, oli Kustaa Virtanen niminen nuori mies ja sillä oli, se oli kova hirvimies. Ja se oli hankkinut semmoisen hirvikiväärin Huusvaarnan, siis se oli semmoinen yksipiippunen Huusvaarnan niin kuin haulikon tapainen. Ja siinä oli sitten semmoinen niin kuin haulikon patruunoita, mutta ne hirvipatruunat oli sitten sellaisia, että niissä oli sitten sellainen lyijystä tehty yksi hirvikin luoti vaan siellä sisällä. Ja tämä Virtanen oli tällä sitten ampunut
minun isälleni Jooseppi Heikkilälle oli ampunut siitä monta hirveä sitten jo sieltä Haaviston mailta. Ja tällä tavalla siis vuosittain melkein sitten yhden hirveän isäni sai semmoisen luvan, että se saa sitten omilta mailtaan ampua yhden hirveän. Sitten tämä Kustaa Virtanen, kun se kävi sitten silloin 18 talvella kävi siellä Heikkilässä, niin se kerran sitten rupesi kertomaan, että hän haluaa antaa sen, nyt sen kive, hirvikiväärin, mikä hänellä on siellä Hunsalan työväentalolla, niin se on siellä nyt otettu takavarikkoon, ja hän haluaa antaa sen sitten, jos tämä sota loppuu tälle Paavo Heikkilälle sitten, että se poika saa siitä sitten hirvikiväärin, ja hän opettaa sitten pojaa vielä hirvi ampumaankin. Mutta siinä kävi sitten sillä tavalla, että nämä punakaartilaiset oli joku sen piilottanut senkin johonkin sen tämän Kustaa Virtasen hirvikivääriin, ja sitä ei koskaan sitten silloin, kun punakaartti loppui ja silloin 18 keväällä, niin sitä ei, kun ne aseet saatiin sitten, haulikot ja aseet sieltä, niin sitä ei koskaan löytynyt, ja niin minulla ei kävi, että minä en koskaan saanut sitä Kustaa Virtasen hirvikivääriä itselleni. Sitten siellä oli samanlainen komento kuin täällä hevosojan punakaartilaakin. Ei ne koskaan harjoitellut mitään taistelua eikä sotaa, vaan ne istui siellä ja pelasivat korttia ja laulosivat ja hoilasivat ja vähän ryypiskelivät ja sillä tavalla siellä sisällä, siellä kasarmissa Hunsalan työväentalolla, että se oli niiden sotaan valmistautuminen oli tällaista. Ja siellä sitten usein kävi sillä tavalla, että ne oli niin taitamattomia sitten nämä punakaartilaiset, että niillä ei ollut mitään käsitystä tästä sodasta, että epäonnistuivat aika pahasti kai sitten loppujen lopuksi. Mitä tulee näihin paikakunnan siis nuorten miesten, niin hevosojallakin puuhattiin sitten, semmoiset Järvisen veljekset puuhasivat, että lähettäisiin siis sinne Vilppulaan metsien kautta ja sillä tavalla koitettaisiin päästä suksilla hiihtämällä, niin päästä sinne rintamalle. Ja tästä koitettiin sitten ottaa jotakin selvääkin ylhäältä päin ja näistä mahdollisuuksista, kun Lopellakin oli sellaisia henkilöitä, jotka yleensä tämmöisiä asioita hoiti. Mutta kuitenkin ne henkilöt olivat sitä mieltä, että Lopelta on Vilppulaan niin pitkä matka suksilla, että siinä on erittäin pieni mahdollisuus päästä sinne, että siellä voi joutua kiinni ja siellä tulee ammutuksi. Ja siitä sitten loppujen lopuksi kaikista näistä tämmöisistä yrityksistä lähteä sinne, niin niistä luovuttiin sitten. Sitten minä siellä loppuaikoina silloin kevättalvella, silloin kun nämä punakaartilaiset rupesi suunnittelemaan näitä yleensä tämmöisten pitäjän huomattujen miesten, niin kuin kartanon isäntien ja kunnan kampreereiden ja kauppiaiden ja sellaisten murhia. Ne oli näitä tällaisia henkilöitä, jotka oli, ne oli semmoisia, kuinka mä nyt sanoisin, että ne oli tommosia yhteiskunnan huonoja pilkkuja ja huonoja yhteiskunnan. Ne ei ollut oikein sopeutunut tähän yhteiskuntaan. Niillä oli kaiken näköisiä röttöksiä, varkauksia ja kaikkia pahantekoja. Ja tällä tavalla ne halusi nyt sitten kostaa sitä. Näin kävi myöskin Lopella. Ja eräänä päivänä niin minä sain isäni välityksellä semmoisen käskyn, että paras kirkkoreki ja paras hevonen eteen, tulee kolme miestä sinne mukaan, ja nyt on kyyti sitten tärkeissä asioissa Jokiniemen työväen talolle. Ja niin siitä sitten lähdettiin, ja minä muistan siinä kaksi nimeä, oli semmoinen Koskisen Saku
joka oli niitä murhamiehiä, ja sitten oli semmoinen Pilte Hessuks. Nämä oli semmoisia erikoisia nimiä. Nämä oli saaneet tämän nimensä jollakin tavalla polttosistaan, kun ne oli niitä tehnyt. Ja niin minä lähdin kyytiin niitä sitten sinne Jokiniemeen. Sitten me poikettiin ensin tähän kirkonkylään Porssemin sekatavarakauppaan, ja sieltä otettiin 2 milliä työmiestä otettiin mukaan, siis punakaartin laskuun, pakko otettiin sieltä. Ja sitten mentiin Lopen apteekkiin, siellä oli semmoinen apteekkari Sulsten. Ja sieltä otettiin sitten, ne ottivat sieltä 800 gramman pullon pirtua. Se oli sellainen neljäskanttinen pullo siihen aikaan, ja se oli sitten 800 grammaa siihen mahtui. Se otti sitten täyteen, se täytyy se pullo panna, ja sen ne otti sitten kainalonsa sieltä apteekista. Ja sitten tuli, kun ne tuli lopulta taas sinne minun rekeeni niin sitten ulos, niin sitten ne lähdettiin sinne Jokiniemeen kohti. Sitten ne avasi sen pullon sieltä ja tupakkapaketista ottivat tupakkaa, ja ne rupesi sitten ryypiskelemään siellä takana siitä pullosta sitten. No me mentiin sitten hevosella, hevonen juoksi, napsutteli sinne Jokiniemeen kohti, kesti se aika kauan, ja ne kerkisi siinä aika paljon ryypiskelemään, ja sitten ne tuli jo vähän niin kuin, vähän sitten jo, se pirtu meni niiden päähän sitten. Kun lunta täytyy ottaa sitten hyvätä pirtua ja lunta sitten päälle, kun se oli niin kauhean väkevää, kun se oli 96%. No sitten ne rupesi puhumaan siinä kaiken näköisiä juttuja kauheasti, ja minä rupesin kyytimies, kyytipoika sitten siellä etupukilla, niin minä kuuntelin tarkasti sitten, ja sitten ne rupesi siellä kaikkia puhumaan. Minä, silloin minulla selvisi sitten, että millä reisulla sitä nyt ollaan. No minä rupesin hirveästi pelkään sitten, että kuinka tässä nyt käy, ja loppujen lopuksi sitten, kun me siinä mentiin, ja niin me päästiin sitten loppujen lopuksi sen Jokiniemen työväen talon portaiden eteen. Minä ajoin sen hevosen. Sitten nämä herrat nousi sieltä reestä pois ja menivät siihen rapuille, ja sitten kääntyi sieltä, ja sitten yksi niistä sanoi, että kuule sit poika, että osoita tässä niin kauan, kun yksi mies tulee sun mukaas vääksi matkaa. Ei se kauaksi tule, tulee vääksi matkaa vaan sun mukaas. Ja kun mä olin siinä kuunnellut sitten että ne sitä puhuisit, että missä, kuinka niitä sitten ammutaan niitä. Siinä oli sitten tämä kauppias Porsche, sitten oli semmoiset Laakson veljekset, sitten oli tämä kirkkoherra Tuori, ja tilanomistaja Mäkinen, niin tämmöisiä pikku vihjailuja oli sitten jo siinä mennessä, minä olin kuullut. Ja minä pelkäsin niin armottomasti, ja minä ajattelin, hyvä on, kun ne veti sen oven, työväentalon oven kiinni, että rysähti, se oli talvella semmoinen jäätynen ovi, niin se oli aika rysäys, niin silloin minä äkkiä napautin tähän takareiteen sitä ruunaa, joka mulla oli, se oli oikein valtava hyvä juoksija ja kulkija. Ja siitä minä heitin ne rekeen itteni suulleen, ja se hevonen tuli niin jumalattomasti, ja kun minä pääsin siihen tielle, Jokiniemen, siinä on noin semmoinen 100 metrin, vajaa 100 metriä sitten sieltä rapulta siihen tielle, joka tulee Läyliäisistä tänne Lopelle. Ja sitten sieltä alkoi sieltä rapulta kuulua kauhean kova, ne kiros ja huusi, että sinä poikaa perkele, mitä vasten sinä lähdit, että kun olisi vähän matka tullut mies mukaan, mutta en minä kuunnellut mitään. Minä painon tulla hevosella kotiin, jos semmoista kyytiä, että nappulat vinku. Ja sitten minä kerron kotona, että kuinka minun oli käynyt ja mitä siellä nyt, minkälaisia puheita minä kuulin. No sitten isäni sanoi, että nyt on pahat paikat. Ja nyt sinun poika on mentävä tuonne Tallinparvelle, se oli heiniä, sitten Tallinparvi ajettu täys syksyllä, heinä syksyllä.
ja minä kaivauduin sinne heinien alle ja olin 2 vuorokautta siellä ja sitten sisäreni kävi hevosia ruokkimassa, kun meillä oli 5 semmoista hienoa hevosta ja niitä ruokkimassa. Sitten se toi aina kahvia ja ruokaa sieltä Tallin ruokitaluukusta, se antoi mulle sieltä sitten. Mutta sitten kävi sillä tavalla, että tämä punakaartin päällikkö eräänä päivänä, sitten niin se oli mennyt sinne minun isäni ja äitini puheelle ja sanoi, että missä se poika on, että kun ei sitä ole näkynyt. Että jos se on mennyt johonkin piiloon ja johonkin, että ei sen tarvitse pelkää, että se on ohi nyt nämä kahden, että hän on nyt ottanut ohjat käsikseen ja käsiinsä ja nämä miehet, jotka siellä nyt oli te pahoja tekemässä, niin ne ei pojalle tee enää mitään, että sanokaa nyt sille pojalle, että se saa tulla sisään tänne jo, ei tapahdu mitään. Ja minä muistan vielä sitten, kun mä sieltä Tallinparvella olin sitten siellä heinien alla, niin siinä oli siellä yläkerran, siellä, kun siellä se talli oli siellä alla ja se heinäparvi siellä oli korkea, heinäparvi siellä yllä. Siellä oli suuret ravot sitten, hirraravot. Ja minä näin, kun ne tuli, ne punakaarttilaiset tuli sieltä, niistä murhamiehet, ne oli ottanut sitä Pietilän talosta hevosen ja semmoisen ison komiskoreen ja panneet sen, siellä oli semmoinen vanha setämies sitten, Kalle Pietilä kanssa, ja ne oli sen setämiehen pannut sinne poikittaa ne reen perällä ja istuvat itse päällä ja ajanneet niin, että se hevonen oli valkoisessa vahdossa siinä sitten. Ja sitten ne jätti sen siihen Helikkilän tallin katoksi, siinä on semmoinen lakka, sen lakan alle siihen ja lähtivät sieltä sisään. Ja sitten ne kauheasti huusi ja hoilas, ne oli juovuksia hirveästi. Ja silloin ensi kerran niillä oli sitten kiväärit, venäläiset kiväärit, ja niissä kiväärissä oli pistimet. Ja sitten kun ne meni siihen sisään, niin sitten ne lähti sinne Tuomolan naapuritalo. Tuomola oli siinä 300 metrin päässä. Ja ne lähti sitten sinne painaa sinne kiväärit ja tarkoituksella siis ampua se Tuomolan isäntä. Se oli siis Juho Järvinen, vanha mies kanssa, saman ikäinen kuin minunkin isäni. Ja sitten tämä punakaartin johtaja ja pari muuta miestä, niin ne juoksi sitten ne siellä pellolla tiellä kiinni ja ottivat niitä ne kiväärit pois ja toivat ne takaisin sieltä. Ja pistivät ne johonkin, minä en tiedä minkä ne pisti siellä sitten nukkumaan sinne. Ja sinä päivänä ei niitä miehiä näkynyt enää. Se oli siis, ja tällä tavalla samana päivänä ne sitten murhas ne siellä. Ja ne, kun se oli siis sairasvuoteella se kirkkoherra Tuori, senkin ne ampui sinne sänkyyn sairasvuoteelle sitten. No sitten Tämän jälkeen sitten, kun tämä liikehdintä Forssan suunnasta tuli semmoinen Turun pataljoona, tuli sitten tänne, missä tuli tänne Tammelaan ja Tammelasta Portaaseen. Ja Portaassa siellä Tervalammilla on ne, sitten siellä oli sitten tätä taisteluta, Tervalammin taisteluta, ja kun se Turun pataljoona tuli siellä. Ja sen jälkeen niin täällä Lopella kanssa sitten kutsuttiin ja kokoontui jo sitten näitä loppilaisia suoskuntamiehiä, semmoisia, jotka oli varmoja. Niitä jo kokoontui noin 20-30 sitten Lopen kunnan talolle sitten. Ja siellä perustettiin sitten Lopen suoliskunta ja siellä valittiin suoliskuntaan suoliskunnan esikunnan jäsenet ja siellä semmoiset luottamiehet sinne sitten. Ja silloin otettiin, niin kuin se suoliskuntatoiminta lähti siellä alkuun. Minun isänikin oli siellä sitten kutsuttu sinne. Ja siellä sitten ruvettiin tutkimaan näitä Lopen omia miehiä, niiden tekoja. Ja tämä Turun pataljoona oli siis viipyi Lopella muutamia päiviä. Ja sitten ne perusti semmoisen pikaoikeuden. Ja siinä nämä murhamiehet silloin sai tuomionsa siinä ja ne ammuttiin siinä Lopella sitten ne, jotka oli niitä murhia tehneet. Ja me siinä ennen tämän edellisenä päivänä
niin oltiin, minäkin ja Heikkilän talostakin vietiin kaikki ne 5 hevosta piiloon. Meillä oli sellainen sivutalo Aittoniemi siellä Tevänneillä, ja sinne vietiin ne hevoset piiloon ja pidettiin 2 vuotta kautta, niin kauan kun tämä punakaarit oli mennyt jo ohi Riihimeä ja Lahteen kohti. Sinne tuli ensimmäisenä yönä sitten tuolta semmoinen punakaartin, niitä semmoisia pahempia punakaartin johtomiehiä tuli silloin yöllä, 2 aikana yöllä sinne Aittoniemen taloon, jossa minä olin niiden hevosten kanssa siellä, ja sitten ne olisi ottanut minun sitten yhdellä hevosella sinne kyytiin Karkkilaan. Mutta se Aittoniemen isäntä auttoi sitten siinä minua ja sanoi, rupesi kertoa, että nyt on joka paikka niin miehitetty jo, että jos te lähdette nyt tästä sinne Karkkilaan, niin te joudutte varmasti siellä, siis siellä on valkoiset jo miehittäneet ja kaikki tienristeykset. Ja sillä tavalla sitten loppujen lopuksi, kun ne aikansa tuumi, niin 3 aikana yöllä ne lähti sitten jalkaisin sinne Karkkilaa kohden. Ja ei ne ottanut sitten minua. Ja sitten seuraavana aamuna me lähdettiin sitten tänne kotiin niiden hevosten kanssa. Ja silloin suojeluskuntatoiminta tämä Lopen kirkolla, se oli siellä täydessä vauhdissa siellä. Ja minäkin, heti kun mä pääsin kotiin, niin minäkin sitten isäni kanssa menin seuraavana aamuna sinne Lopen suojeluskuntaan ja liityn silloin Lopen suojeluskuntaan, ja siitä asti minä olin sitten suojeluskunnan mukana niin kauan kuin suojeluskunta oli olemassa. Minä voisin tähän nyt vielä lisätä yhden semmoisen hyvin mielenkiintoisen muistelman, kun tämä Lauri, vapaaherra Lauri A. Yri Koskinen oli täällä Lopen Leppälahdessa, ja hän on se omisti sen Lopen Leppälahden. Ja silloin talvella niin hän oli sitten tämän Uudentalon isännän kanssa, ne oli täällä Hevosojan puolella järveä, siellä oli tämä Leppälahdella semmoinen takamaapelto siellä, ja siellä oli semmoinen iso heinälato. Ja ne oli sitten, se heinälato oli täys heiniä, ja ne sai tietoa näistä tämmöisistä uhkauksista ja mahdollisista murhista, niin ne lähti sieltä sitten karkuun. Ja ne sinne heiniin ne kätkeentyi, ja niillä oli vällyjä ja peittoja kovasti mukana. Ja sitten se Leppälahden tallimies, niin se kävi joka päivä hakemassa heiniä sitten karjalle ja hevosille sieltä, ja vei sitten näille ruokaa. Ja siellä ladoissa on tänä päivänä on puukolla tehty sinne seiniin semmoisia tähystysreikoja, reikiä, lautoihin on tehty ja hyvin monta reikää siellä kummassakin eri puolilla seiniä, ja kun ne tähysti sieltä, että onko mitään vaaraa tulemassa. Ja tällä tavalla nämä sitten vapaaherra Lauri Yri Koskinen, niin hänkin säilyi silloin, ja hänhän oli sitten Lopen suoluskunnan ensimmäinen semmoinen oikein tukimies. Joo, suuret kiitokset teille Paavo Heikkilä tästä mielenkiintoisesta kertomuksesta.